Nyt alkoi kännykkäkielto. Eli lain mukaan perusopetuksen oppilas ei saa oppituntisin käyttää enää kännykkää tai mobiililaitteita, ellei opettaja anna erikseen lupaa käyttää niitä oppimiseen, oppimisen apuvälineenä tai terveydellisistä syistä. Ja koulun järjestyssäännöissä tulee nyt määritellä, missä näitä kännyköitä säilytetään ja mitä niillä tehdään välituntisin, siirtymissä sekä ruokailuissa. Ja koulut voivat nyt kokonaan jopa kieltää kännyköiden käyttämisen koulupäivän aikana, tosin välttämätön käyttö tulee kuitenkin sallia. Ja tätä kokopäiväistä käyttökieltoa suosittelee nyt myös Opetushallitus. Lukioissa ja ammatillisissa oppilaitoksissa järjestyssäännöissä voidaan myös rajoittaa kännyköiden käyttämistä, vaikkakaan heidän lainsäädännössään ei ole erikseen säädöksiä kännyköiden ja mobiililaitteiden kiellosta, käytöstä ja säilytyksestä.